Mike, jo nukkua. Paremmin vielä. Tässä on juuri hyvä kohta. Se kun meni hän aikoo Metropolin museoon ja Humdrum. My Little Pony. Pidetään sama. Hoitu! Vanha kun... En minä pärjään. Siellä. Etkö jäänyt siihen, missä Humdrum aikoi pysäyttää sen? Humdrum ei koskaan pysäytä. Hän on siellä vain kevennyksenä. On. Jaa, tässä se on. Mikä yllätys? Taaskin tiellä, kun Powerpony... Sinä pääset. Wow! Onko tämä Powerponies? Hauskaa, kun tulit. Se sarjakuva. Siinä sanottiin, että takaisinpäin Vilkaa pää, ei mutta. Elektropaikan. Voi kiitos, Humdrum. Ole paikan tähän enkä tee mitään. Kun ystävät ovat pulassa, niin paikan...